Tervetuloa Minecraftin pariin. Elikkä siis viime jaksossa kävimme hakemaan puuta, mutta se ei ollut tarkoitus. Ja tarkoitus oli hakea sändiä. Mulla on vielä kuteja. Ammuttaa itteemme. Kohta se kuti tulee siellä. Oho, ei osunut. Mennään yritetään uusiksi. Nääs. Ai. Nyt mä en saanut sitä. Tuo pitkä kikkeli näyttää, mihin pitää mennä. Mennään. Miksi tää? Miksi tää pätkii? Miksi tää pätkii? Mitä helvettiä tapahtuu? Steam pitää lagittaa peli, että saisi juoda vettä. Mutta ei se saa. Mä sanoin niin, että se ei saa. Niin se ei saa. Jos se sanoo niin se ei saa. Se ei saa, jos se... Sässä. Miksi tää pätkii? Miksi tää pätkii? Ei saata. Sitten nyt joo, mulla pikkusen pätkii, älkää ottako sitä tuolla. Ne vittu pätkii. Mun ruoka kuluu. Mun ruoka kuluu. Mulla ei edes ruokaa. Siellä on heppakasa. Aika. Näittekö te kun lähellä mä olin? Näittekö te kun lähellä? Mä olin lähellä. Koska mä olin. Ai. Okei, nyt otetaan easy. Calling motherfuckers. Ai. Au. Koali pitää hakkaa 10 vuotta, ymmärrättekö se? Se on yksi sääntö. Noin. It's raping time. Mä haluan kattoo mitä. Sori, mut teitä on nyt liikaa. Mulla on pakko lopettaa yksi niistä. I'm sorry. Toi... Se on vaan nahkaa. Miten mä haluun teurastaa? Noita heppoja. Teurastetaan vielä tää. Miksi se huutaa tolleen? Joo, en mä näitä teurastaa. Niistä on niin vähän juttuja. Siinä ei ole mitään järkeä. Sitten noita kohta on spamnattu täynnä, kun Minecraft lagaa ja huutaa tää kone. Tossa on mun ruma jät. Ai vitsi, mä sattuu jalkaan.
Kasvatetaan joku puulapsi. Joo, kasvatetaan puu. Tehdään siitä semmonen hieno puu. Tästä ei tuu mitään puuta, mut... Kato, tälleen. Tälleen häkätään, jos sun kasvaa nurmikkoa. Noin. Se on merkki, mihin mun pitää kävellä. Jos te ymmärrätte, mitä mä tarkoitan. Mut siis ruokaa mä tarviin, mut mulla on toi pippeli tossa pystyssä, mä tiedän aina mihin mennä. Niin meillä loppuu ruokaa, sit meillä on pakko etsiä ruokaa, vaikka tässä onkin yö tulee. Mulla on vaan pakko. Se mä löydän Big Spawnerin, niin sit se on hyvä juttu. Mä oon onnellinen mun Minecraft-elämällä. Nyt meidän pitää nukkua, tää jätkä pitää nukkua. Mikä täällä on? Vittu. Anna mitään. Ja mä tunnustan aina ton läskin vuoren, mihin mennään mun elämässä eteenpäin. Ehkä edes katso toi vuoren toinen puoli. Eikö se ole hyvä idea? Joo, käydään vaan kattoo sen sijaan vaan. Hyppy! Noin, näittekö miten vedettiin hyppy? Tiedättekö miten otetaan hyppää? Siis oikeessa elämässä. Ihan sama mennään. Mä voin opettaa teille jumppatunnin, jos te haluatte. Mut se maksaa 1 biljoonaa € per minuutti. Se on kallista. Mut siis jumppaamiseen kuuluu vaan... Ei mitään. Okei, niin mä lopetan tän hypettelyn. Ai. Tuo sattuu. Ai. Mä tiedän, että tää sattuu. Steven jalat ei murru ikinä. Se on tosi hyvä juttu. Lammas. Mutta haluan toisen. Noin. Kiitti. Saatte nyt elää nakuna. Mä oon nyt vaan niin paha perse. Mutta. Elämä. Uksat! Tuo näyttää tuolla viidellä, kun mulla ei oo zoomia. Eikö sitä pysty pistämään, mä uskon, älkää ottako tosissaan, mä uskon. Ottakaa iisisti, syökää rauhallisesti, nauttikaa elämästä. Voisi tehdä farmin, mutta ei ole buckettia. Jos on tää spawneri, niin se olisi tosi hyvä juttu. Mutta mulla ei ruokaa, esimerkiksi pitää syödä niitä hämähäkin kulkusia. Kulkuset, se ei tiedä vaan ne. Kulkuset. Mitäs mä olisin feilannut ton? Mutta oisitte nähnyt seuraavan päivän mielisairaalassa. Miettimässä, mitä mun elämällä on tarkoitusta. Nopea ne vitun ikkut. Nopea. Ei kato, vitsi mä menisin... Saakin, onks tää vähän... Mulla ei muutenkaan paljon sitä pitää pätkää tälleen. Tuu herma. Älä ikinä pidä ovea auki.